Tervetuloa Poikkeusajan podcastiin. Mun nimi on Lotta Backlund ja joka viikko mä soittelen eri puolille Suomea kuullakseni, miltä poikkeusaika näyttää eri suomalaisten silmin. Poikkeusaika on vaikuttanut meidän jokaisen arkeen ja mä haluan tietää enemmän sen vaikutuksista ja löytää yhdessä uusia ideoita niistä selviämiseen. Nämä haastattelut tehdään kaikki mahdollisimman turvallisesti eli etänä. Tänään aiheena asia, jonka poissaolo vaikuttaa merkittävästi monen meistä hyvinvointiin, nimittäin urheilu ja kulttuuri. Mun ensimmäinen vieras on Helsingin jalkapalloklubin HJK:n toimitusjohtaja Aki Riihilahti ja vähän myöhemmin meidän seuraan liittyy kokoomuksen kansanedustaja ja entinen opetus- ja kulttuuriministeri Sanni Grahn-Laasonen. Aki, tervetuloa Poikkeusajan podcastiin. Hei Lotta, kiva kuulla susta. Vaikkakin on tällainen liukutaklausetäisyys, ettei voi ketään taklata täältä. Ei, mutta mä oon katsonut, että sulla on somessa ollut hienoja liukutaklauksia. Sä olit haastanut jonkun Miklu Forstellin tekemään jonkun tempun vessapaperin rullalla ja sit sä taklasit sen. Itse asiassa kävi näin, että hän tulee mun kotiin ja päättää, että hän rupeaa kikkailemaan ja mä totesin, että toisten kotiin ei tulla niin kuin tekemään vessapaperin kikkailua ilman, että se vähän osuu omille jaloille myös. Hyvä. Missä sä oot tällä hetkellä? Mä oon ihan kotona. Mä teen suurimman osan etänä kotoa, minkä tietenkin niin kuin pienet lapset on aina vähän hyppii päivisin tohon noin, niin siitä pitää huolta, että pystyy sitten kuitenkin tekemään sen tietyn määrän. Niin, ja sitten jonkin verran käyn. Meillä on stadioni on tällä hetkellä ihan tyhjillään, siellä vaihdetaan kentän pintaa, niin käyn sitten siellä tekemässä sellaiset muut palaverit, jotka tarvii sitten sellaista rauhoittumista. Joo, nyt eletään huhtikuun puolta väliä ja normaalina vuonna Veikkausliigaa pelattaisiin jo. Miltä nyt näyttää suomalaisen jalkapallon tämä vuosi? Päästäänkö pelaamaan ollenkaan? No siis tämähän on pahinta, mitä voi käydä, ja varsinkin kun se on näin odottamatonta ja sitten toisaalta että sellainen, mihin kukaan ei ole voinut varautua ja ennen kaikkea se, että kukaan ei tiedä, mikä se aikamäärä, mitä, koska ja miten pystytään tekemään. Ja meillä piti alkaa viime viikonloppuna kausi Ropsia vastaan, ja nyt pitäisi olla Lahteen vastaan peli ja kaikki pitkä talvi on valmistauduttu siihen, että oltaisiin nyt valmiina. No, tietenkin se on urheilullisesti yksi asia, mutta sitten taas tällaiset, jotka, jos ajattelee niin kuin seurat, jotka panee tähän paljon ja kantaa sen yrittäjän riskin tällaisessa toiminnassa, niin kun kaikki loppuu kuin seinään ja ei ala silloin, kun on suunniteltu, niin totta kai niin kuin samassa muussa yhteiskunnassa ja miten koko Euroopassa jalkapallo ja urheilu tällä hetkellä voi, niin onhan tämä niin kuin todella haastava tilanne ja kyllä tämä tulee vaikuttaa sekä jalkapallo- että urheiluun niin kuin pitkäksi aikaa tästä eteenkin päin. Veikkausliiga, uskon, että pelataan tänä vuonna ja siinä on olemassa olevat skenaariot siihen, että mikä kuukausi rajoitteet poistuu niin, että turvallisesti voidaan pelata, niin silloin aletaan ja kyllä se tänä vuonna pelataan, mutta totta kai tämä tällainen odottaminen on haastavaa sekä niin kuin toiminnallisesti, mutta toki myös taloudellisesti, että kyllä tämä jättää isot vaikutukset urheiluun ja jalkapalloon. No, pelaaminen on jalkapalloilijoiden työtä, mutta miten ne voi etätyöskennellä? No, nyt tietenkin, kun tässä on epäselvää, koska sarja alkaa, että mehän eletään täysin viranomaisten ohjeiden ja rajoitusten mukaisesti, niin kuin kuuluukin, niin kuin kaikki muutkin, ja jolloin, jos ajatellaan sellaista niin kuin optimaalista valmistautumista kauteen, niin siihen on tietty, ja sehän on tavallaan tehty jo, ja nyt se sitten mietitään, että kun tiedetään, koska se voi alkaa, niin sitten se pysytään niin kuin siltä osin miettimään, että nyt pelaajat on suoraan sanoen ollut lomalla. Osahan tietenkin pitää omasta fyysistä kunnosta huolta lomallakin, ja nyt sitten vähän riippuen siitä, että miten turvallisesti voidaan niin kuin treenata jatkossa pienryhmissä, niin jollain aikataululla sitten varmaan menee, en osaa sanoa, meneekö toukokuun puolelle, niin mennään sitten ohjeistuksen mukaisesti tehdä niitä. Ja nyt kun pelaajat palaa lomilta, niin nyt tietenkin kaikille tehdään sitten henkilökohtaiset ohjelmat. Että kyllähän jalkapalloa pystyy harjoittelemaan, mutta sitten se on täysin eri asia sitten se pelaaminen ja se, että se pelaamisesta saa maksimaalisen potentiaalin irti, joka on tietenkin urheilussa sen tuloksen teon kannalta niin kuin merkittävää, niin eihän kukaan ole tällaisessa maailmassa ollut aikaisemmin. No mites kun jalkapalloilijalle aika on rahaa, koska liian vanhanahan ei voi enää pelata, niin luuletko sä, että tämä tulee vaikuttaa pidemmän aikaa jonkun pelaajan uraan, esimerkiksi se, että se ei just tällä kaudella pääsekään näyttämään taitojaan, niin kuin hän oli toivonut ja ajatellut?
No, tämä vaikuttaa kaikkeen, että jos jalkapallon taloudellinen arvo Euroopassa on 55 maan pääsarjaseurojen yhteenlaskettu liikevaihto on 20 miljardia euroa ja on noussut viimeiset 20 vuotta noin 10% vuodessa. Toimiala on kasvanut lujaa vauhtia ja nyt yhtäkkiä, kun tulee täysin seinä vastaan ja siitä tippuu, niin kun toimialasta tippuu sellainen 10-20% minimissään, niin se vaikuttaa kaikilla tasoilla. Se vaikuttaa isoihin, keskisuuriin, pieniin seuroihin ja seurathan on se, joka kantaa yrittäjäriskin ja työllistää pelaajat. Eli tällä hetkellä, jos ajatellaan, niin itse on mikään, että pienillä on ne, että ei ole samanlaisia kassavarantoja. Ensimmäiset, jotka tästä tällaisesta kassakriisistä kärsii, on tällaiset kuin FC Barcelonan tyyppiset joukkueet, jotka yksinkertaisesti on kaikki tulevat tulotkin lainoittanut jo siihen tekemiseen ja tavallaan elää siitä tulovirrastaan, koska kassapuskurit on lyhyitä. No mitä se tarkoittaa sitten käytännössä? Se tarkoittaa, että kaikilla seuroilla on aika niin kuin radikaali kassakriisi hyvinkin nopeasti jo viikoissa, koska ei ole olemassa puskureita ja silloin se tarkoittaa, että kun keskimäärin seurojen liikevaihdosta ja kuluista noin 60-90% kuuluu pelaajapalkkioihin, jolloin se on varmasti se ainoa kohde, josta pystytään tekemään sellaisia, että pystytään sopeuttamaan tilanteeseen. Ja tässä tilanteessa koko eurooppalainen jalkapallo, Suomi mukaan lukien, tällä hetkellä elää, että miten löytää sen järkevän balanssin siitä, että seura pysyy pystyssä ja pelaajat pysyy töissä ja kuitenkin pysytään niin kuin toimimaan ja se ei ole helppo yhtälö. Pelaajien kannalta se tarkoittaa, tämä tilanne tarkoittaa, kun toimiala supistuu näin paljon ja seurat voi huonosti, niin kyllähän tästä tulee Euroopan laajuisesti paljon jalkapalloille, jotka ei enää saa samanlaisia sopimuksia tai ei saa sopimuksia ollenkaan jatkossa useaksi vuodeksi eteenpäin, että kyllä tämä niin kuin on iso muutos siihen, missä maailmassa on eletty ja kaikki joutuu sopeutumaan siihen ja varmaan sitten se, että kyllä kuitenkin tässä lajissa, niin vaikka seurat kantaa yrittäjäriskin, niin aika harva tekee tai käytännössä juurikaan niin seurat ei tee tulosta, vaikka toimiala kasvaa, että kyllähän ne käytännössä ne kaikki kasvaneet tulot on mennyt pelaajien ja agenttien niin kuin palkkoihin ja nyt siinä varmaan tulee sitten jonkunnäköinen korjausliike senkin osalta. Että kyllä me eletään tosi haastavia aikoja ja jos ajattelee mitä itse UEFassa ja ECAssa ja FIFassa tällä hetkellä olen erilaisissa työryhmissä mukana, niin ei kukaan tiedä ja järjestelmän kautta tätä on aika mahdotonta ratkaista myöskään. Että kyllä me ollaan tosi vaikealla tiellä. No jalkapalloseurat tietysti vastaa myös monen lapsen ja nuoren viikoittaisesta tai jopa päivittäisestä liikunnasta ja nyt ehkä jotkut perheet on saattanut joutua keskeyttämään seuramaksujen maksamiseen ja eri seurat hoitaa tätä eri lailla, mutta millä tolalla teidän junioritoiminta on ja millaiset mahdollisuudet on taas polkaista se käyntiin sillä sekunnilla, kun nämä eristykset aletaan purkamaan? Tämä on tosi merkittävä kysymys, koska nyt pitää hyvä erottaa, että on olemassa kaksi asiaa. On osakeyhtiöt, jotka on niin kuin NS-kilpaseurat. Niitä on käytännössä isojen joukkojen lajien niin kuin pääsarjojen seurat, jotka tekee tätä niin kuin kaupallisessa tarkoituksessa pitkälti, joka tarkoittaa sitä, että he ottaa yrittäjäriskin. Sitten on ry-pohjaiset seurat, joka meillä on 3,500 junioria perheineen meidän seurassa ja sitä kautta on työllistetty paljon valmentajia ja valmennuspäälliköitä. Ja nyt on tähän ry-pohjaisiin seuroihin Suomessa kuuluu 1,2 miljoonaa niin kuin nuorta tai yleensä ihmistä, joka tarkoittaa, että se on aika pirun iso kansanliike ja siitä ei ole tehty edes mitään niin kuin mun mielestä merkittävää tutkimusta, mikä sen merkitys on kansantaloudelle niin kuin, terveyden ja hyvinvoinnin ja jaksamisen ja sosiaalisen ja muun pääoman kannalta. Jalkapallossa tehtiin, että jalkapallon vaikutus yhteiskuntaan on 780 miljoonaa euroa vuodessa. Siitä on tuolla UEFan ROI-laskennalla, joka on niin kuin, antaa jonkun mittakaavan siitä, että miten yksi laji pystyy tuomaan yhteiskunnalle kunnalle niin kuin hyvää. Ja nyt tietenkin tilanne on se, että kun on nämä ry-pohjaiset seurat, jotka perustuu toimintamaksuihin, eli vanhemmat maksavat jäseninä niitä, että siellä on olosuhteita ja valmennusta, ja nyt kun niistä ei saa tehdä, se on viranomaisohjeistuksesta ymmärrettävästi kielletty, niin kyllähän sillä on niin kuin hirveät vaikutukset siihen, että seurat ei tietenkään pysty pitämään kaikkia näitä, vaikka haluaisikin, ja olosuhteiden osalta ollaan tukalassa tilanteessa, eli kyllä tämä tulee vaikuttaa nimenomaan myös sinne lasten ja nuorten liikuntaan harrastukseen, jos me ei löydetä järkeviä keinoja ratkaista tätä, koska mä ymmärrän sitten perheiden kannalta, että me kaikki ollaan tukalassa tilanteessa tällä hetkellä, mutta
on olemassa myös paljon ratkaisuja, joita voidaan keskustella toki myöhemminkin, että minkälaisilla malleilla pystytään löytämään apuja tähän, mutta kyllä täällä niin kuin on vaikutukset myös niihin lasten ja nuorten urheiluun ja ehkä myös siihen, että ne, jotka on olleet seuroissa, oli ne sitten täyspäiväisinä tai osapäiväisinä, niin kyllähän urheilunhan se, vaikka me korostetaan sen merkitystä ja arvoa yhteiskunnalle, niin tällaisena haastavina aikoina, niin kyllähän kaikki urheilutoimijat, niin kyllä se haavoittavuus näkyy ja ne tippuu tosi tyhjän päälle, että siellä on isoja epäkohtia koko järjestelmässä, mikä niin kuin tarkoittaa, että ollaan aivan, jos ei nyt ehkä surkeimmassa, mutta aika lähellä tilanteessa koko yhteiskunnassa, kun tällainen vaikea, odottamaton ulkopuolinen isku tulee. Olympiakomitea teetti tämmöisen selvityksen, jonka mukaan koronaviruksesta aiheutuu taloudellisia menetyksiä lajiliitoille ja seuroille kokonaisuudessaan 81 miljoonaa euroa. Niin minkä tyyppistä tukea sä toivoisit? Millä ajanjaksolla? En mä tiedä, että sanottiin vain, että koronaviruksesta aiheutuu taloudellisia menetyksiä, mutta senhän täytyy niin kun lähtökohtaisesti tarkoittaa, että ikään kuin pikkuhiljaa aletaan purkamaan, siis joskus nyt kevään aikana näitä sulkuja, koska eihän toi muuten voi pitää paikkansa. Niin minkä tyyppistä tukea sä toivoisit tällä hetkellä hallitukselta tai kunnilta tai kansalaisilta tai niin kuin keneltä se voisi edes tulla? No tämä on monitahoinen juttu ja ensinnäkin mun mielestä on hyvä tehdä ensimmäisenä selväksi, että on paljon aloja, paljon, jotka me kaikki tarvitaan tukea, sellainen tukien huutaminen ja yhteiskunnan niin kuin, varojen niin kuin, saaminen itselleen, niin mä en ole ollenkaan sillä kannalla, mutta ehkä se, että mitä milläkin tehdään, niin se on ehkä sellainen, mitä itse näkee, että siinä on paljon tehtävää. Että nythän on tavallaan tässä kehysriihessähän oli se noin 20 miljoonan paketti urheiluun, joka ei tietenkään pelasta mitään, se on vaan laastari sellaiseen, että voi jossain määrin todeta, että voidaan tehdä jotain. Ja nyt jos lähdetään niin kuin miettimään, että minkälaisia ratkaisuja on olemassa. Jos lähdetään ensiksi OY-pohjaisesta maailmasta, jossa tavallaan nämä, jotka kantaa tämän yrittäjäriskin, niin sinne on olemassa eri työkalut kuin sitten tähän ry-pohjaiseen maailmaan. No siellä esimerkiksi Ruotsissa on käytetty niin kuin tällaista mallia, jossa valtio maksaa tietyn osan, tietty rajan saakka, seurat maksaa tietyn osan ja ammattipelaajat tulee tietyn osan vastaan, joka on ihan sama malli kuin on yrityksillä. Suomessa tällaista niin kuin, ja seuroja ei lasketa samalla lailla yritystyyppisiksi, eli ei tällaisia malleja ole valitettavasti olemassa, mutta tämä malli on ainakin siellä ratkaissut hyvin. Se ei ole, itse on itse asiassa tosi halpa malli yhteiskunnalle versus se, että siellä jää moni niin kuin, täysin tyhjän päälle ja moni ei pysty jatkamaan toimintaansa. Se, mikä Suomessa on erityisluonteinen, on se, että meillä on ammattiurheilijat on yhteiskunnallisesti tosi surkeassa asemassa. Eli jos normaali työntekijä jää jostain syystä lomautetaan tai jää pois töistä, niin hän on heti ansiosidonnaisella. Urheilijat tippuu suoraan peruspäivärahalle, joka on varmasti johtaa jostain urheilun ja julkisen sektorin tekemistä valinnasta joskus aikaisemmin, mutta sehän on tosi kohtuuton tilanne näille ihmisille, jotka sitten tippuu suoraan niin kuin peruspäivärahalle ilman niin kuin mahdollisuutta ansiosidonnaisuuteen. Eli siinä on sellainen erityislaatuinen piirre urheilijoiden, ja tämä on mun mielestä sellainen, joka tämän pitää jälkeen korjata ehdottomasti meidän yhteiskunnassa. No sitten me tullaan näihin ry-pohjaisiin, ja siellä niin mun mielestä ehkä se kaikkein tärkein on, että missä ne lapset ja nuoret urheilee, niin ne urheilee seuroissa, ne ei urheile liitoissa eikä järjestöissä, vaan nimenomaan seuroissa. Ja se, missä niitä on kaikkein eniten, on sellaiset seurat, jotka ovat mahdollistaneet olosuhteita ja valmennusta, josta minä itse ainakin kokisin, että tällaisille täyspäiväisille valmennusresursseille seuroissa niin pitäisi kohdistaa ne tuet. Ja sitten kuntien pitäisi ehdottomasti ottaa tämä olosuhdepuoli. Meillä on muutenkin sellainen liikuntapaikkojen olosuhteissa aika iso korjausvajekin olemassa, mutta jos ajattelee se, että mitä kunnat voi tehdä, niin ihan perusasioita, eli tämän koronan aikana, kun ei muutenkaan saa niillä tehdä mitään, niin oli sitten kyse kiinteistön vuokrasta, maan vuokrasta, eli niitä ei perittäisi seuroilta tai urheilutoimijoilta, ja mielestäni jonkun verran kiinteistökuluissakin voisi miettiä vastaantuloa. Sen lisäksi varmasti niin kuin tällaista heidän omien kenttien niin maksuttomuus,
maksuttomuus tämän vuoden ajalta auttaisi seuroja ja liikunnan monipuolistamista. Ja sitten tietenkin, että kunnilta tulisi, jos on olemassa esimerkiksi olosuhteisiin tiettyjä lainoja, niin ne olisi niin kuin tämän vuoden ajalta tai tämän korona-ajalta niin kuin korottomia. Sitten on ihan tällaisia muita niin kuin olemassa olevia. Esimerkiksi Amerikassa on niin, että noi sponsorointi ja tällaiset avustukset urheiluun on täysin verovähennyskelpoisia, jota kautta siitä on tullut kulttuurisesti tosi iso asia, että avustetaan urheilua ja miksei kulttuuriakin sitä kautta. Ja Suomessa se kynnys vaan on niin iso ja se, mistä sä maksat, on niin iso, mutta tällainen niin kuin ratkaisu, jossa niistä tulisi verovähennyskelpoisia, niin se ihan suoraan auttaisi ainakin jonkun verran ja rohkaisisi tekemään. Että tässä on nyt ainakin muutamia malleja, jotka on maailmalla todettu hyväksi ja toisi suoraan avun sinne, mikä pitäisi lapsia ja nuoria liikkeissä ja sitten toisaalta urheilun ja ammattiurheilun pystyssä Suomessa. Että tällä hetkellä nykyisillä malleilla ja mahdollisuudella avustaa, niin ei olla lähelläkään sitä, että näin tulee käymään. Miten sä itse urheilet nyt poikkeusaikana? No lasten kanssa tietenkin liikkumista paljon metsässä ja muussa, että me ollaan vältetty tuollaisia niin kuin urheilukenttiä ja leikkipuistoja, että lähinnä kun tehdään videon välityksellä jumppaa ja tanssia ja jalkapalloharjoituksia, mutta tosi paljon käydään metsässä retkeilemässä, tehdään pitkiä lenkkejä ja sitten mä otan välillä molemmat lapset, toinen pyöräillä ja toinen on rattaissa ja käydään juoksulenkillä tuossa ja ei se kevyttä se askel ole, ja kyllä tässä on niin kuin paljon haasteita ja huonoja yöunia ollut, mutta kyllä se ulkoilu vaan tärkeä ja huomaa sen, että se lasten kanssa sitten se on niin kuin hyvä tapa tehdä. Et suosittelen kaikille, että käyttää sen ajan noin. Sitten sen huomaa kyllä, että kyllä sitä kaipaa. Nyt kun urheilu ei tule telkkarista, ei voi itse harrastaa, niin nyt vasta niin kuin huomaa, kuinka paljon sitä niin kuin kaipaa, ja se tulee niin kuin joka puolelta. Totta kai itse oman roolini takia elän kuplassa, jossa niin kuin somekanavat ja muut on ihmisiä, jotka puhuu urheilusta paljon, mutta kyllä se, niin kuin, se kaipuu, että pääsisi katsoa mitä vaan urheilua, olisi se ihan mitä vaan, tai sitten pääsisi tekemään ihan mitä vaan, niin kyllä se vaan on niin kuin valtavaa, että kyllä sitä niin kuin kaipaa kroppa, mutta ennen kaikkea sitä kaipaa mieli. Mä kysyn sulta vielä loppuun, että ootko sä löytänyt jotain positiivista tästä poikkeusajasta? No se on hyvä kun kysyit ja tietenkin kun mä teen paljon maailman huippuseurojen kanssa viikoittain omassa roolissani Euroopan seurajoukkueiden varapuheenjohtajana ja siellähän nämä kattojärjestöt on hirveän riitaisia ja muuta ja globaali maailmanvalloitus on kaikkien päämäärä, niin ensimmäistä kertaa mä oon nähnyt, että urheilutoimijat tekee yhteistyötä, etsii yhdessä ratkaisua ja ehkä sellainen muistutus siitä, että ehkä meidän kuitenkin pitää tehdä jotain hyvää siihen meidän lähiyhteisöön enemmän kuin sitten sellaista, että kaikki on ihan puhtaasti sitä globaalia maailmanvalloitusta rahan ehdoilla, niin ehkä tämä on meille jonkunnäköinen muistutus siitä ja muistutus myös siitä, että miten pitää läheisistä huolta ja myös muistutus itselle ainakin ollut tosi hyvä siitä, että pienet asiat, huomio-osoitukset sellaisille, jotka nyt kaipaa apua, niin ne on useasti tärkeämpiä kuin, sit se, kuin mikään muu, että ei koeta kukaan, että nyt pitäisi vaan olla neljän seinän sisällä, vaikka onkin neljän seinän sisällä, niin se aika paljon hyvää voi tehdä, vaan kertomalla muille ihmisille, kuinka tärkeitä ne on ja kuinka hyvää työtä ne tekee ja pienillä huomio-osoituksilla, niin mä väittäisin, että tämä on muistuttanut itselle ainakin ehkä niistä perusarvoista ja kyllä se totta kai, kun itse on tehnyt paljon töitä ja matkustanut, niin kyllähän niin kuin, onhan tämä niin kuin huikeaa aikaa, että pystyy viettämään lasten kanssa vielä entistä enemmän, mitä aikaisemmin on tehnyt. Hyvä. Mä toivon, että me pian päästään Bolt Areenalle katsomaan klubin matseja. Tervetuloa, Kai. Sä tuut taas. Kyllähän sä tuut taas, eks vaan? Mä tuun jo. Hyvä. Mä oon nähnyt, sä oot vakiokasvo siellä. Niinpä. Joo. Mä käyn jokaisen kotiottelun, kun olen katsomassa. Hyvä. Kiitos, Aki Riihilahti. Mun seuraava vieras on kokoomuksen kansanedustaja ja entinen opetus- ja kulttuuriministeri Sanni Grahn-Laasonen. Sanni, missä sä oot tällä hetkellä? No mä oon vaatekomerossa kotona etäilemässä. Tää on tällainen hyvä tila nauhoittaa, kun täällä on, tulee seinät vastaan. Mahtavaa. Millainen sun poikkeustilan arki on ollut? No kyllä se on ollut niin kuin kuitenkin ehkä moniin muihin verrattuna aika
tavanomasta, koska me ollaan oltu eduskunnassa paljon. Eli siellähän joudutaan olemaan paikan päällä ja pidetään turvavälejä ja etäisyyksiä. Ja sitten me ollaan vähennetty kyllä edustajien määrää salissa, että yritetty minimoida siellä oleminen niin kuin edustajien kesken isossa täysistunnossa. Mutta kokoukset on siellä, valiokunnat on siirretty auditorioihin ja näin. Mutta kyllä sitten tietysti myöskin paljon Teamsia ja paljon etätöitä ja työ- ja perhe-elämän perinteistä yhteensovittamisen haastetta. Oletko löytänyt jotain positiivisia yllätyksiä tästä poikkeusajasta? No, olen kyllä löytänyt. Musta tietysti se, että digitalisaatio etenee, että etätyöskentely normalisoituu. On tullut opittua tosi paljon digitaitoja, mikä on tietysti aina niin kuin ikuista ja jatkuvaa oppimista. Ja sitten tietenkin se niin kuin sellainen ihmisten hyvä tahto jotenkin näkyy tässä kriisin keskellä, että on tätä naapuriapua ja yhteenkuuluvuuden tunnetta ja tulee sellaisia niin kuin kivoja katseita, kun ihmisiä kohtaa etäältä tuolla kaupungilla, niin kaikki on vähän samassa veneessä ja pystyy ehkä samaistumaan niihin haasteisiin, mitä sitten korona-arki tuo. Mutta onhan tämä kaiken kaikkiaan tietysti ihan hirvittävä tragedia niin kuin Suomelle, maailmalle, meille kaikille, tietysti terveys ennen kaikkea, mutta myös tämä talous huolettaa näin valtiovarainvaliokunnan jäsenenä. Hei, puhutaan vähän kulttuurista. Ennen kuin eristykset ja poikkeusaika alkoi, niin sä oot varmaan jo ihan entisen pestinkin puolesta harrastanut kulttuuria. Millaisia kulttuuriharrastuksia sulla on? No musiikki on ollut ehkä se mun kaikkein lähinnä omaa sydäntä, että mä oon lapsena ja nuorena sitä todella paljon harrastanut ja käynyt soittotunnella koko lapsuuden ja näin, että se on ehkä sillä rakkain ja yritän käydä konserteissa ja kuunnella musiikkia ja näin, mutta viime vuosina niin mä oon ruvennut hiukan keräilemään kuvataidetta, nuoria suomalaisia taiteilijoita ja nytkin itse asiassa juuri avautuu tosin tällaisessa digitaalisessa muodossa yksi taidenäyttely, jonka aion käydä kotisohvalta katsomassa ja käyn siis gallerioissa ja museoissa ja niin edelleen niin innokkaasti, museokortin innokas käyttäjä. Me puhuttiin äsken Akin kanssa siitä, että kun urheilu on yhtäkkiä riuhtastu pois tyystin, niin se vaikuttaa sekä henkiseen että fyysiseen hyvinvointiin. Miten kulttuurin puuttuminen on vaikuttanut sun arkeen? No onneksi on niin, että kulttuuria voi kokea myöskin eristysaikana, eli kaunokirjallisuuden lukeminen on mahdollista ja sitten tietysti kulttuuriväki on luovaa, niin kuin tiedetään, että luovilla aloilla on tuotu uusia sisältöjä digitaaliseen muotoon kotisohville telkkarivälityksellä ja niin edelleen. Että kyllä siinä on, niin kuin, onneksi on mahdollisuuksia, musiikkia voi kuunnella kotonakin, mutta on huolissani luovien alojen työntekijöiden toimeentulosta, koska luovat alat oli ensimmäisiä kärsijöitä, koska kaikki nämä massatapahtumat jouduttiin perumaan, kevään keikat perumaan. Kalenterit tyhjentyi niin kuin käytännössä näin freelancer-pohjalta toimiville luovien alojen työntekijöille kaikille, että kyllä se isku oli niin kuin hirveä luoville aloille ja se on nyt sitten ollut asia, jota on eduskunnassa hyvällä yhteistyöllä yli puoluerajojen pyritty ratkomaan, eli on mahdollistettu ensinnäkin, mutta se oli yksi hyviä parhaita päätöksiä, se mahdollisuus yksinyrittäjille ja freelancereille päästä työttömyysturvan piiriin. Se olisi sellainen muutos, mikä voisi hyvinkin kantaa myös tämän kriisin jälkeen, että kannattaisi olla olemassa tällainen perustulohenkinen elementti tai perustoimeentulo ihan jokaiselle. Ja sitten siellä on myöskin tehty näitä luovien alojen paketteja, eli ensimmäistä niin kuin rahoituspakettia väännettiin jo joitakin viikkoja sitten ja nyt sitten vähän onneksi suuremmassa mittakaavassa tämä uusi lisätalousarvio ja näin, ja kokoomus on tehnyt omia lisätalousarvioaloitteitansa, muun muassa 40 miljoonaa euroa enemmän kuin mitä hallitus on esittänyt. Ja toivotaan, että jos tätä voisi kuitenkin harkita, koska ne menetykset on niin suuria ja me halutaan, että meillä on kulttuurikenttä elävä ja luovilla aloilla edellytyksiä myöskin tämän koronakriisin jälkeen.
No mä itse asiassa ajattelinkin kysyä, että luuletko, että tämä voisi olla starttilaukaus siihen, että uudistetaan sosiaaliturvaa, koska luovilla kieloilla on hirveästi erilaisia. Että siellä on taiteilijoita, jotka on apurahalla, tai mikroyrittäjiä, tai freelancereita, ja äsken puhuttiin myös Akin kanssa, että urheilijoiden sosiaali- ja työttömyysturva on hirveän ongelmallinen. Luuletko, että tämä voi olla nyt starttilaukaus siihen, että me saadaan jotain uudistusta siihen? No mä uskon ja toivon, että näin olisi. Että nythän niin kuin poikkeusoloissa jouduttiin tekemään ne pykälät ja tämä mahdollisuus työttömyysturvaan yksinyrittäjille niin kuin erittäin nopeassa aikataulussa. Ja tämä on vähän niin kuin, voi sanoa, tällainen kokeilu poikkeusoloissa, että miten se lähtee toimimaan. Ja oma toiveeni olisi, että se vakiintuisi tai tämän tyyppiset elementit, että missä kuitenkin jokaiselle on turvattu ne perustoimeentulon edellytykset ja kyllä mun mielestä niin kuin yrittäjäpohjalta toimivien työttömyysturva on ollut se yksi niin kuin puuttuva palanen, että tiedetään kuitenkin, että luovilla aloillakin se freelancerit aika pienistä puroista sen oman elantonsa hankkii ja näkymät voi olla hyvinkin vaihtelevat, että välillä on töitä ja välillä ei ole töitä ja siihen pitäisi tietysti sitten pystyä meidän niin kuin hyvinvointiyhteiskunnasta löytymään myös vastauksia, että jokaisella on turvallisuuden tunnetta omassa arjessa ja elämässä. Sä mainitsit, että kokoomus on tehnyt lisätalousarvioesityksiä ja yhdessä niistä lukee, että nämä poikkeusolosuhteet saattaa johtaa siihen, että erilaisia taidemuotoja ja niiden toteuttamista joudutaan ajamaan alas ja että silloin tämmöinen niin kuin myöhemmässä vaiheessa annettu tuki ei välttämättä enää mahdollista sen toiminnan jatkamista, vaan että sitä täsmätukea tarvittaisiin nyt niin kuin akuutin kriisin vahinkojen minimoimiseksi, niin luuletko, että jotkut kulttuurin alat voi olla kokonaan uhattuna? No se pelko on oikeastaan läpi koko, voi sanoa ehkä elinkeinokentän, siis yrityskentän. Että tämähän on ollut sillä tavalla, tämä koronakriisi niin kuin, täysin poikkeuksellinen, että ei yrittäjillä, ei luovien alojen työntekijöillä, freelancereilla, ei kenelläkään ollut minkäänlaisia mahdollisuuksia vaikuttaa tämän kriisin tulemiseen, eikä ollut realistista ajatella, että kukaan olisi voinut tähän lähteä jollain tavalla varautumaan. Vakuutuksetkaan ei pääsääntöisesti kata pandemiatilanteita, niin tässä tilanteessa on musta erittäin perusteltua se, että yhteiskunta, valtio käytännössä velkaantuu tässä nyt yhteiskuntamme puolesta varmistaen sen, että meillä on terveitä yrityksiä, meillä on luovien alojen tuottamaa hyvää hyvinvointia, luovuutta, kulttuurielämyksiä tämän jälkeenkin. Ja kyllä se niin on, että jos nyt päästetään kaatumaan arvokasta toimintaa, niin sen uudelleen kasaaminen sitten kriisin jälkeen on tuskainen tie ja paljon hyvää saatetaan menettää. Et sen takia nyt tarvitaan niin kuin hyvinvointivaltiota vaimentamaan näitä vaikutuksia, mutta tietenkin se huolettaa aivan suunnattomasti, että miten sitten Suomi tästä selviää noin taloudellisesti, että tämä poikkeusolot, tämä rajoitustoimethan maksaa kansantaloudelle yli miljardin viikossa. Uskotko, että kulttuurin ja taiteen merkitys ihmisille voi muuttua nyt poikkeusajan myötä? No ainakin sen huomaa, miten kovasti sitä normaalia arkea ja niitä mahdollisuuksia käydä museoissa, gallerioissa, elokuvissa, niin kuinka paljon niitä kaipaa. Ja sitä sellaista niin kuin yhteisöllisyyttä, mitä siihen liittyy, että se on yhteinen kokemus. Et uskon, että ainakin tämä merkitys tulee niin kuin nousemaan ja kyllä mä jotenkin kun ajattelee, että yhtäkkiä se ajatus tuntuu aivan luksukselta, että voit mennä museoon ja sitten kahvilaan istumaan ystävien kanssa ja nähdä kaupungilla väkeä ja hengata julkisilla paikoilla ja niin kuin tämän tyyppinen elämä, niin mikä ennen oli itsestäänselvää arkea, niin nyt se on sitten tällainen ajatus niin kuin jossain kaukana tulevassa, että voi kumpa pian pääsisi. Me puhuttiin siitä, että valtio joutuu ottaa valtavasti velkaa. Missä kohtaa prioriteettilistaa sä luulet, että kulttuuri ja urheilu tässä niin kuin saamajonossa on? No tämä on ollut hyvä osoitus siitä, että kyllä on löytynyt heti ymmärrystä ja nähty se merkitys, että heti näissä ensimmäisissä lisätalousarvioissa niin on ollut. Viimeistään sitten tässä niin kuin ennen kaikkea tässä toisessa nyt oli jo sitten niin kuin vielä enemmänkin just kulttuurille ja urheilulle, liikunnalle. Että kyllä se onneksi on mennyt niin, että se arvo on ymmärretty ja näin täytyy tietysti olla jatkossakin. Ja mä luulen, että semmoinen todellinen tosipaikka tulee sitten eteen myöskin siinä vaiheessa, kun valtion taloutta joudutaan sopeuttamaan. Ja esimerkkinä nyt vaikka viime hallituskausi, jossa Sipilän hallituksen aikaan jouduttiin tekemään 4 miljardin säästöpaketti valtion talouteen, niin
viime hallituskaudella kulttuuri jätettiin kokonaan näiden säästöjen, kulttuuri ja urheilu näiden säästöjen ulkopuolelle. Eli haluttiin tehdä sellainen arvovalinta, missä huomattiin, että kun ne rahat joka tapauksessa on suhteellisen pieniä valtion ja kuntien budjetissa, niin pienelläkin leikkauksella kulttuuriin voi olla todella isot vaikutukset. Ja niin sieltä ei niin kuin pysty helposti säästämään ilman, että se toiminta kärsii, niin näin ollen. Se oli musta hieno osoitus siitä, että kulttuurin ja urheilun liikkumisen arvo ymmärretään. Hei, mä kysyn vielä tähän loppuun, että anna joku tällainen poikkeusajan kulttuurivinkki. Onko jotain hyviä artisteja Spotifyssa tai mitä nyt kannattaisi kulttuuria kuluttaa? No mä ajattelin, mun oma tämän viikon kulttuurivinkki on siis Galleria Halmetojan, joka juuri avautui tuossa Helsingin keskustaan, niin Veikko Halmetoja avasi oman uuden gallerian, niin se kävisi, hänelle kävisi sillä tavalla huonosti, että hän juuri ehti avata sen oman uuden galleriansa ennen näitä poikkeusoloja ja sitten piti heti laittaa ovet kiinni, niin nyt he on toteuttanut sitten tämmöiseen niin kuin digitaaliseen muotoon tämän seuraavan taidenäyttelyn, joka on Kim Sommervuoren teoksia, niin se on mun tämmöinen pieni kulttuurivinkkini ja totta kai sitten kun kannustan monipuolisesti tukemaan kulttuuritoimijoita, että hankkimaan lahjakortteja, lippuja tuleviin näytöksiin ja niin edelleen, teatteriin, konsertteihin, koska se luo sitä uskoa myöskin niille tekijöille, että jonain päivänä sitten, kun tästä päästään, niin yleisö palaa. Eli tuetaan niitä kulttuuritoimijoita myöskin omilla teoillamme ja hankinnoilla ja ostetaan taidetta kotiin tai niitä lippuja ja myöskin lahjakortteja. Kiitos Sanni Grahn-Laasonen ja kiitos Aki Riihilahti. Ja nyt saa hei antaa tulla kaikki poikkeusajan urheilu- ja kulttuurivinkit. Ootko kattonut vanhoja lätkäfinaaleja nauhalta tai balettinäytöksiä YouTubesta tai löytänyt jonkun erinomaisen äänikirjan tai virtuaalisen kirjakerhon? Jaa sun vinkit kaikkien meidän kanssa esimerkiksi kokoomuksen Facebook-sivuilla tai somessa hashtagillä poikkeusajan podcast. Me ollaan sun seurana taas maanantaina, mutta siihen asti meitä auttaa valtavasti, jos sä vinkkaat tästä podista kavereille tai jaat sen somessa. Muistakaa, että nyt on aika pitää fyysistä etäisyyttä, mutta ei henkistä etäisyyttä. Moikka!